Here the flow of refugees from the mainland is an indicator of the Chinese people's assure the people at least one meal a day. Internecine war and heavy oppression. Peace and security of life. The problem is the government took the advice. Käy hyvin laatuun hoitaa esimerkiksi siemenviljan ostoa ja lainausta murhemieleen, mutta kuitenkin alistuen ja tyynesti. Mutta kun nälänhätä viikko viikolta lisääntyy, kurjuus ja ruumiiden luku hautausmailla, teillä ja poluilla karttuu karttunistaan, silloin kauhu valtaa sydämen. Saa raataa kuin mies paloruiskun ääressä liekkien vallassa olevassa kaupungissa, ilman pelastuksen toivoakaan. Jolla on siinä asiassa ollut jotakin vastuunalaisuutta, hänelle nuo kalpeat haamut saattavat ilmestyä kummittelemaan, ja hänen oman tuntonsa saattaa yhä uudestaan asettaa hänelle vastattavaksi kysymyksen, eikö olisi voitu tehdä enemmänkin. Suuret nälkävuodet olivat viimeisin laajamittainen nälänhätä Suomessa. Se oli tuhoisa katastrofi, sillä nälkävuosien aikana kuoli noin 8% Suomen väestöstä. Vain suuret kuolonvuodet tiedetään vielä tuhoisimmiksi. Myös Ruotsissa kärsittiin nälästä samaan aikaan, mutta vahinko ja nälänhätä ei ollut siellä niin suuri. 1860-luvun säät olivat erittäin sateisia ja pilasivat sadon monin paikoin. Peruna ja juurekset mätänivät peltoon. Syysvilja kylvettiin huonossa säässä ja sääolosuhteet pysyisivät vielä epäedullisina rukiin kasvulle. Talvi oli pitkä ja ankara. Suomen sää näyttäen arvattomuutensa, Etelä-Suomessa oli paksu lumipeite vielä toukokuun alussa ja kesä tuli kuukauden myöhässä. Siksi kevätkylvöt myöhästyivät ja karjanrehusta tuli suuri puute. Sadon kypsyminen ennen syyskylmiä ei ollut varmaa ja huonon sadon mahdollisuuteen varauduttiin, mutta kukaan ei voinut arvata, miten kauheaksi tilanne yltyykään. Toukokuussa 1860 Johann Wilhelm Snellman ryhtyi toimiin, jotta maahan saataisiin tuotua viljaa ulkomailta. Kansalle jaettiin myös tietoa sienten käytöstä ruokana, hätäleivän valmistuksesta sekä karjalle sopivasta hätäleivästä. Nälkävuosien aikana laskettu väestön menetys oli aivan hirveitä, arviot liikkuen sadoissa tuhansissa hengissä. Mutta eräiden arvioiden mukaan näiden 3 vuoden aikana nälkä ja taudit, jotka tarttuivat herkemmin aliravittuihin, tappoivat noin 200 000 henkeä, eli noin 10% Suomen silloisesta väestöstä. Suomen väkiluku oli 7 vuonna pienempi kuin edellisinä vuosina verrantuna Suomen historian muista mullistuksista. Vaikka kuolonuhreja oli hyvin paljon, Suomen historiankirjoituksessa nälkävuosista on kuitenkin verrattain vähän mainintoja ja tutkimusta. Irlantilainen akatemiatutkija Andrew G. Newby on vertaillut Suomen ja Irlannin suhtautumista omiin nälkäkatastrofeihinsa. Hän on todennut näyttävän siltä, että Suomi on pitkälti unohtanut suuren nälänhätänsä, kun taas Irlannissa vastaavat tapahtumat määrittivät koko kansakunnan sielun. Syynä voi olla, että Suomi toipui Irlantia nopeammin, tai riippuu myös suomalaisesta kansanluonteesta. Nälänhätä oli pahimmillaan vuoden 1868 alussa. Tammikuussa kuoli 8000 henkeä, helmikuussa 9400 henkeä, maaliskuussa 14 500 henkeä,
Huhtikuussa jopa 20 000, toukokuussa 25 000. Tämä ihmiskatastrofi sai huomiota ulkomailtakin ja tilanteen vakavuus sai Suomen mahtimiehet toimimaan mitä ripeämmin. Suomen senaatin toimet nälkävuosina. Johann Wilhelm Snellman kääntyi tunnetun frankfurtilaisen pankkiirin, vapaaherra C. von Rothschildin puoleen, pyytäen tätä järjestämään 6 miljoonan lainan. Rothschild ehdotti tavanomaista käytäntöä, obligaatioiden myymistä, mutta Snellman totesi, että siihen menisi aikaa niin paljon, että Suomen kansa ehtisi kuolla nälkään. Rothschild antoi sitten lainan omista varoistaan. Suomeen saapui viljaa avustuksina melkein kaikista Euroopan maista. Venäjällä oli ollut myös laaja kato ja miljoonittain nälkää näkeviä, ja viljan hinta oli noussut nopeasti. Pietarista ostettiin jauhoja helsinkiläisen suurkauppias Adolf Vaseniuksen kautta, mutta satamat jäätyivät jo lokakuun lopussa ja ankara lumentulo vaikeutti jauhojen kuljetusta. Pietarista lähti 2 suurta höyrylaivaa niitä kuljettamaan, mutta meren jäätymisen vuoksi laivakuljetuksista jouduttiin pian luopumaan. Maan pohjoisosiin saatiin kuitenkin kuljetetuksi jonkinlaiseksi varastoiksi noin 40 000 tynnyriä viljaa. Suomen uusi kenraalikupernööri Nikolai Adlerberg suhtautui tilanteeseen vähemmän vakavasti, uskoen enemmän Helsingfors Dagbladissa huhtikuussa 1867 julkaistua laajaa raporttia kuin paikallisten johtajien raportteja. Vaikka keisari heti syyshallojen jälkeen muodosti hätäapukomitean Pohjois-Venäjän ja Suomen hädänalaisten auttamiseksi, kaikki nälkäapu muodostui riittämättömäksi. Suomen oma viljatuotanto ei kyennyt pitämään nälkäkatastrofia kurissa, ja Venäjältä tuleva apu tyrehtyi heidän omiin nälänhätöihinsä. Mikä onni meille tämän ajan kasvateille, että emme ole ikinä joutuneet todella kärsimään, että kun vatsamme kurnii, voimme vain nopeasti pyrähtää kauppaan, ja aina on jääkaapissa ruokaa mitä syödä. Ajatella, että ei ole ollut kauan siitä ajasta, kun Suomen kansa näki nälkää ja söi mitä vain sai käsiinsä. Mutta tämä koitos on vahvistanut meitä. Ja vaikka koitoksemme ovat suurelta osin häipyneet kansan mielistä historian hämäriin, on niiden jälki vieläkin näkyvissä. Oli se jälki sitten jäänyt meidän sielumme tai sitten maankumaraan.